paikasta velhoille vapaa lyönti. Kohta 1,5 minuuttia jatkoaikaa pelattu ja nyt tulee jälleen tämä velhojen ykkösnyrki hakemaan sitten tästä voittomaalia. Miettinen. Pesonen! Ville Pesonen ratkaisee! Velhot pelaa myös ensi kaudella ykkösdivisioonassa. Loistavaa Ville, loistavaa! Yleisökin herää jo tähän maistelun. Aaltoliike kulkee pitkin Pohjantien hallia. 1.31 ehti mennä tuota jatkoaikaa, kun Ville Pesonen tuosta vaparista pääsi pamauttamaan yläkulmaan. Voisiko olla mukavampi ratkaisu? Ei voisi. Kyllä siinä Ville Pesonen näytti aivan loistavasti. Hän on tässä joukkueessa tehnyt todella paljon työtä myös noissa taustatekijöissä. Rooli ei missään tapauksessa rajoitu vaan tuonne pelikentälle. Joten kyllä voi sanoa, että oikea mies sai ratkaisun tehtyä. Näin ottelu päättyy numeroihin 6-5. Todella jännittävä ottelu. Erittäin mukavaa, että tämä nyt saatiin televisio-otteluksi näinkin lyhyellä varoituksella. On tietysti raju tässä, kun joukkue